toiseksi viimeisessä ottelussa ottelee Eva Wahlström serbialaista Jasmine Nadia vastaan. Ja Nadia on otellut kerran maailmanmestaruudesta, naisten maailmanmestaruudesta. Ja Jasmine on vähän semmoinen potkunyrkkeilytyylinen tyttö, jolla on mun mielestä ottelee vähän ehkä takapainoisena ja se on vähän semmoinen unorthodox nyrkkeilijä, eli se voi aiheuttaa tyylillisesti Eevalle vähän aikaa ongelmia, mutta mä uskon, että kun ottelu kehittyy ja Eeva pääsee osumaan sitä rauhallisesti paikkoja katsomalla, tarkoilla osumilla, niin mä luulen, että sen Nadjin niin sitkeys kyllä siitä niin kuin heikkenee ja mä odottaisin, että Eeva voisi olla, että tätä tyttöä ei ole keskeytetty ennen, mutta jos Eeva saisi tämän keskeytettyä, niin se olisi tosi hyvä tulos. Ikävää, että Nunes vaihtui tähän Nadjiin, mutta nyrkkeilyssä tapahtuu kaiken näköisiä ja maailmalla tarjotaan isoja otteluita ja rahakkaampia otteluita ja jotkut asiat on vaan ymmärrettävä ja hyväksyttävä.